Oikein hyvää iltaa. Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa Stadin Furisliigan, mikä sitä on nyt onkaan viimeisen kierroksen. Päätöskierros, joo. Otteluarvontaa. Kierros numero 7. Olisiko teillä heittää yhtä savua? No saadaan vieraileva tähtikin tähän. Mukavaa. Totta kai me ollaan Partizanista. Avsumi. Juot Partizanin punaista olutta. Kyllä. Yes. Sen tyhjä äsken. Kiitti Ole hyvä, se oli lahja. Ei kun kiitti sulle. Kiitti sulle. Joo. Tällaista se on olla kansainvälinen jalkapallotähti. Näin on. Oletko kansainvälinen jalkapallo? Ei ehkä tunnista minua lasiini takaa, mutta kyllä vain. Me ollaan kaikki. Kaikki. Siistiä. Näinkö? Eikö? Antakaa mulle nimmari. Joo. Joo. Yes. Onko sun kynä? Onko se kynä? Tuolla. Käy hake. Mä jätän kaljan tähän. Jätä Mä siihen. juoksen suoraan. Yes. Vitun suoraan. Ihan vitun hyvä. Aika hyvin juoksee. Siinä on tyyliä. Ja suoraan, se sanoo. No niin. Mutta siis ruvetaan arpoa. Se on siellä jossain elokuun... Oliks 23? Loppupuolta. 238, joo. Ja FIFAn tyyliin ensimmäinen joukkue. Kotiottelu. Oho! Sattuu. Mikä se tuo? Onko se nyt se vuoden 2013 alisuorittaja Jiidi? Kello 10 Stallions saa vastaansa Kurvin Vauhi. Hieno klassikko. Lauantaina kello 10 Stallions Kurvi. Kelpaa. Tässä on kynä. Ai mahtavaa. Se sanotaan kynäksi. Sanotaan. Joo. Joo. Siisti kengät. Mihinkö mä niinku... Tossa on mun käsi. Ei vaan. Mikael. No. Woo! Vedät sä kanssa. Haluatko kanssa? Mulla on Ilsaarikin rännikä, mä oon vitun teini. Se oli mun elämän siistiä, että me liftattiin Ilsaarikin. Liftasin. 12 tuntia. 12 tuntia. No vittu, porukka vähän huonolla päällä vissiin. Teemu Bugi. Missä on se juttu? Mikä juttu? Se kalja on tossa. Kalja? Korkeudella päällä. Tää on. Kyllä. Joo. Tää on sitä 80-lukua. Kyllä. Sä et tiedä mitä. Tiedän, mä oon sinne. Että oot tietää mitä mä oon sinne. Itse asiassa haluaisin tietää millä. Vähän se kiinnostaa. Koittakaa arvata mikä ikinä mä oon. 16. Et sä? Ai kuinka 21. Mä oon 15. Joo. Ja kello 11 ottelut. Oh. Puhuri vastaan. Minä vanha imartelija. Noniin. Joo. Tuska United. Sitä oikeesti vielä jää nauhoittaa kaikki. Niin vittu siis. Ja Huomaa, että ollaan Prago. Joo, se tulee seuraava. kello 12 ottelu on mullekin niin Moskovan laturi hyvä. vastaan. Partizani! Kallio. No ei, että siellä on varmat pisteet vielä vikakierroksella. Vetäkää jotain vikanopea alta. Ei se tullutkaan. Hyvä. Ja viimeinen tyypillinen pisteautomaatti Lypo. Vastaan rytmipallo. Siinä on rytmilläkin nyt sitten Kuva kolme näitä. pistettä vielä elokuussa. Sen Hei, kiitos Joo. tästä ja nää kentällä. Kiitos, että olitte seurassamme. Ja Siitä se meni.